Tere tulemasta katsomaan paskaa, kun me pelataan tän homon kanssa tätä peliä. Moi. Terve. Asu talon Saulikon kanssa ja räjäytään. Ja uudestaan! Joo, ei vedetä uudestaan. Menee elämä haluttiin. Joo, tää aloitus meni todella hyvin. Toivottavasti tää loppupeli nyt menee ihan hyvin. Siis paremmin. Ei hyvin, vaan paremmin. Ihana taas. Ihana peli. Helvetin pelattua välillä, mut silti pelataan tätä vieläkin. Silti pelaan tätä. Voi hakea täältä näitä kivoja asioita. Onko se Luger? Ei oltu. Täällä on machette, pitäisikö ottaa mieluummin se? Juu, ehdottomasti. Se meni siinä. Se on niinku tuo suoratta. Oho. Läks säkin machetellä? Joo. Ui juma. Ja sun pingiä, jo pieni. Hetkone, mihin piti mennä? Tänne. Odo. Poimas, onko sun haju, mihin piti mennä? En mä tiedä. Mä en oo tätä pelannut. Ihan kun mä olisin pelannut 2 kertaa. Aha. Tänne piti puumari. Mitä? Ilmeisesti jotain sinistä eiku vihreätä räkää tonne alas voi. Jostain. Siinä on kannu. Se oli luukari. Isä. Eiku ei ollutkaan. Katsoin vaan. Mikä tässä on? Ai kun sekin on joku lahtepistoo. Niinku nyt mä lähden täältä pois. Mitä hemmettä sä teit? Joo, siinä on spitteri heti kun sä menet sen sillä lailla. Oho. Ei tullu ylös asti ainakaan. Oi! Kova! Juokse! Ei! Se taloon! Ei! Spitteri veti sinne. Ai saatana. Mitä siellä tapahtus? No se muija tuli paskomaan päälle. Selvä. Mä järkyttä. Vihreät ruiskut tuli mun naamaan ja sit Joo, mä huomasin, se kuoli tuolla vähän kauempaa, jos menet eteenpäin. Ai niin, kun tästä ei voinut mennä. Mitä mennä tätä tukkia pitkin. vauhtia. Siis juu, tää on ihan ihana hidas. Mä voisin ottaa Arne pitää nopeammin. Arne. Noniin. Safe house niinku tossa noin vai? Onks toi safe house muuta? Mä muista, on se. Ovi ei auki. Häh? Ei jäänytkään. Mä laittaa se kiinni nyt äkkiä ennen kuin sit tuli se horde. Kiinni. Ai saat. Jee. Mitä sä vedit 2 tappoa silmassa sitä? Mitä sä teet koko ajan? Älä ei sano yhtään.
Se on hieno. Onks täällä jotain? Täällä on molotovi. Täällä on Vessassa. Poliisi vai onko se poliisi? Täällä ei. Miksi Onko täällä on loppupeli? Counter-Strike Sourcesta toi teenpuolinen puukko? Erikoista. Häh? Erikoista. Puukko vai? Okei. Okay. Meillä massitetaan niin hauskaa. Ai niin joo. Mä en näe eteeni ollenkaan, kato eteenpäin. Silmät. Mulla on flashbangi. Joo, mä otan tästä näin, jos täällä olisi RK. No ei oo, täällä on vaan joku hemmetin huono. Väärin vaan. Suoraan naamalla! Mä oon Jackie jossain tuolla. Siinä oli. Kunnon suoratta. Taas semmosia. Hirveet paskarannut näytös. Hyi helvet. Täällä on jossain tankki vai? Ei kun niissä on se kivi. Se kivi mikä sieltä tulee alhaalta. Mitä hömmettiä? Ja tankki perästä. Pääsikö se alas asti? Pääsi. Ampukaa. Tulta se kuoli. Ammuiko sä sitä haulikolla vai? Ei. Se oli kuollut. Okei, se oli aivan niin fiksu. I got some ammo right here. Mu. Hold on to these pills. On kyllä pistoolista loppuun pistoolista varten. Että mä ehkä saa. Tänne mä menen tähän. Hey, I'm reloading. Kuoli yhdestä. Down here. Reloading. Reloading. Ei oo kertaakaan. Reloading. Chainsaw. Moottori saa. Reloading! Okei. Kakka. Mä luulen, että siinä oli sinukki se Hey, don't koppeli. shoot the car. Hei. Mä jäin tänne. No oi elämä. Oikeesti. Mä oon täällä ylhäällä. Missä sä oot? Yritän päästä sinne. Täällä on portaat Simen, tässä näin. Aha. On portaat. Kyllä mä tässä jaksa sua odottaa. On tota lintua sillä aikaa. Näeks nyt vai vieläkö sä menet sen alas? No mutta lähellä, että se olisi tullut suoraan. Joo. Ja sä löysit sieltä. Tää. Oi hele. Lukko edet tänne alas.
Mä vedän tän piikin tossa, kun lähestytään sitä yhtä kohtaa. Onko se tässä muuta? Oh. This way, guys. Mä hiilaan nopeasti, pikku hetki. Healing. Cover Voi jaa. Ransseli. Tärkeää. Täällä on ripulssiukkoja. Onks sulla luugeri? Mistä sen sait? Paikasta. Kato tossa kun dead. Ha. Saira. Jos ambulanssissa lukis dead vai mikä ikinä onkaan, en mä tiedä. reloading. Odota. Shoot the barrel. Se on laaseri. Back up. Laaseri. Reloading. Ui, hiivatti. Mä ammuin sen yhden lippu. Juokse, juokse. Hienoa. Se on ihan kivalta. Mä se adrenaliinipiikin. Auta. Täällä on niin paljon näitä ukkoja. Ihan kivasti vaan. Hienoa, mä tuun kuolemaan vielä tähän. Joo, mä kuolen tähän kuule. Aivan varmasti. Se on yksi lyönti ja mä oon kuollut. Joo, mä kuolen tähän. Tää Jacki tappoi, mut joo, mä oon täällä. No uudestaan! Älä saa. Helvetti. Next knockdown. Pare olla hyvät tiivit. Mä tarviin nyt medkitin. Gotta heal. Nyt menee oviikin nopeasti. I'm thinking we can take on anything. Ai helvetti. Kaksikymmentäkaksi. Ei paha. Ehkä. Tää asettaa RK. Onks tää luukeri? Ei. Mitä mä luukeri? Eikö vai? Jaa. Tänne. Elkuri. Ei pääse. Miten ne? Mä tiedän. Mä työs mut tänne ylös. Tää lukee SOS. Hei, onks tää joku seuraava vasta reskua? Joo. Mä kuolen. Mihin? No, spitteri veti tohon. Ai niin, täällä on näitä todella kestäviä zombeja. Weapons over here. Täällä. Reloading. Kirppäs. Erikoista. Ai saa. Hey, you guys spin him around if you want him dead. Ei hemme! Oi vi. sit juostaa. Elän tähän, tässä on parempi olla.
Mun alaspäin, jos se ette se tulee. Tulee sieltä kyllä pari. Pennä. Vuodin kestäviä zombeja. Jackie, se kestää vaikka mitä. Sitten vielä smokeri. No kaikki hyvät asiat. Tää sulla kävi. Reloading. Reloading. Mä oon taas 39 Someone HP. gotta heal. Ja yhtä hauskaa. That fixed me up real good. Reloading. Frag rounds here. Reloading. Missä? En kerro. Look out now. Ragiroundeja. Blowing frag rounds. En mä itse laita, niin mä laitan ne lopussa vasta. Laitetaan nimittäin ammuksi lisää. Yli. Ei voi. Tässä on tikkaat. Okei. Täällä on molotovi Molotov. ja joku You got a piikki. charge around. Ja sit täällä on granaatiheitin. Take the grenade launcher. Mulla on pistooli, niin mä yritän täällä matchi täällä kokonaan. Sulla on basuuka. Sulla on mitä? Onko sulla basuuka? Ei. Mitä sä teit? Mä en tehnyt mitään, sä teit. Mä en tehnyt mitään itekään. Sä räjäyttelit. Ei hemmetti. Se. Jes. Juokse. Juokse. Minne sukuntaan? Eteenpäin. Ne varmaan kannattaa mennä. Pois sieltä. Tästä vaan. Their backs ain't bulletproof. Reloading. Mä voin suojata täältä jos tarvii. Mennään täältä tähän. Down here. 1v1 selvä pää. Tää tuolta päästä. Okei. Kuulostaa normaalilta. Hey, fire's coming. Ammo here. Niin molotovi tuohon meidän alapuolella. Molotov coming. Tää itse. Reloading. Yksi täällä on ainakin tulossa. Täällä on medkitti. Yes. Mut seuraavaksi ei oo se resko seuraavaksi. Kyllä välistä tänne. Se on hyvä asia. Mä haluan kyllä laittaa jonkun tähän. Ai se on hunteri. No. Konekivääri. Vähäisen laser. Tähtäitä. Tää lasetähtä on oikeesti hyvä, koska mä ammuin no 10... Hei, auttakaa. Sai tähän! Mitä sieltä on? Tähän saa granaatinheittimenkin lasetähtäimen. Oh. Perus. Tässä mietitään kyllä. Juu, jätetään vaan. Aivan hirveästi örkkää tässä näin. Nyt tossa vielä se tankki. Ai täällä on aseita. Siinä on Luger. Nyt mä voin taas elää. Täällä on putkipommi. Ei kyllä mä tän otan. Grabbing a biobomb. Reload. Ei tää Luger. Whoa. Hävittäjiä! No hemmetti. Jenkke ilma voi olla vähän perseelle.
Mä yritän räjäytellä tää tavaraa. Tässä kuolee nopeasti kyllä. Onks kenelläkään medkitti? Ei oo. Mä tuun kuolemaan ihan just. Sulla on kyllä medkitti ihan tiedoksi vaan. Tässä on kohta se save. Juoksen täältä vaan. Ei musta radat. Ui hiiva. Mitä? Hey, we got a safe room right ahead. Save roomi, save roomi. Se on save roomi on täynnä. Tää ihmettä on. Puolustan nyt tuota. Ei puolusta. Todella turvallinen. Somebody got the door? That worked. Täällä on nää HE-ammukset. Cover me, please. Mä nyt niitä voi enää kantaa. Mä laitan ne tähän näin. Oh yeah, oh yeah. Mä laitan, koska mä laitan RK nyt. Miten tähän saa fragin? Tähän, odota. Mitä hemmettiä? Close the door. Y'all gonna close the door? Mä close nyt. Siis, hää? I'll close the door. Oot se oikein? Right. You can't kill Noin, hyvä. Tässä menee ikuisuus. No se ovi kiinni, äläkä avaa sitä uudelleen. Se on vinkki. Vieläkö päästään eteen? Eikä ollut yhtään hauskaa. Tää on aivan täynnä. Mitä helvettiä? Se on harvinainen laaseri. Tossa on looperi. Hetkellä mitä täällä on? Täällä on siistejä asioita. Tää sätee. Ovi on auki. Ei mä näe spitterin, mä näen spitterin. Yeah. Aivan. Almost there. What? Ammo here. Soita helikopteri. Häh? No se pelastuksen sitten pitää juosta. Hello, hello. Tää on muuten siitä ykkösestä, No Mercystä. Avaa ovi. Niin. Kuka? Tänne. Okay. See you soon. Ihan siellä Hunteri. Jaka juosta. Kyllä. Mitä sä luulet, että tässä pitäisi tehdä kävellä vai? Perus lauantai-aamu kävely. Tai sunnuntai-aamu. Odota, mä hiilaan tässä näin. Healing. Cover me, please. Fantastista, just tää 5 HP. Me päästään enää taaksepäin, me voidaan enää perääntyä. Täällä on sitä hanhenpaskaa niin paljon.
Herran jestas. Apua, Jackie! Au! Ammu! Missä on tankki? Ei. Auttakaa! Ei oo missään tankkia. Mitä sulla on käynyt? Syö sun sitä hanhenpaskaa, kato. Tossa se tankki on. Missä? Hey, can y'all cover me? I gotta heal. Missä se on? Elefanttihuoneessa. Tää kyllä. Auttakaa! Auttakaa! Tossa! Se on tossa! Kuoli. Matka jatkuu. Jatkuu. Tai sit se pysähtyy hetkeksi aikaa vaan. Se pari erkkiä vaan. Mitä sähdy? Nyt se taas voi jatkua. Ja sit taas viemäreihin! Ei ollut paha. Ei kun sieltä tulee lisää. Joo, sieltä tulee vaan loputtomasti. Katso, koko maailman päästöluku tulee sieltä. No se oli muuten aika lähellä varmaan. Koko maan päästöt tulee tästä. Jos tulee taas sieltä. Kohta tulee koko maailmaa. Tulee joku lehmäkin. Ei se voi olla koko väestöluku, koska sitä on vaan Amerikka, missä me pelataan. Niin, mutta kun ne... Oi helvetti. Mut silti. Joo. Ei helvet. Ei saa, ei! Ei ole mitään reittiä turvallista. Ei mitään. Ei siinä on boomeri. Se helikopteri tuli, mä näin sen. Missä se on edes? FedExin pakettila, joo. Se täällä on se FedEx-serkki. Auta! FedEx on se tärkein, se on se. Here comes the fire, you sons of bitches. Unohdin, mulla ei ollut mitään metkiä. FedEx. Näin pitää nyt juosta tosta läpi vaan, tästä näin vaan. Mennään. Se on tuolla ylhäällä. Ei! Jackie! Mä osuin sen. Mua ei nyt kiinnosta se enää, että se metkitti. Se on nimittäin niin lähellä. Ei kun nyt kiinnostais jo. Suojaa. Mä oon täällä kaukana. Mä kuolen ihan justiinsa. Mä oon 16 HP. Mä saan ottaa yhtään damagea enää. Suoja, auta! Tankki! Joo, mä tuun kuoleen. Mä en selviä itse ainakaan. Tää tapahtuu. Ihana kaattista. Joo, Roselle taisi kuolla. Sä oot ainut enää elos, mene se kopteriin. En mä halua. Pakko. Okei, ei tässä oo enää mitään tehtäviä. Tää tulee tankki ylös ja kiipeää niitä portaita ku jotain seinää pitkin. No sä ainakin läpäisit sitä. No mä oon läpäisyt sitä kerran jo. No Tää oli se väärä. On nyt ei oo se Cold Steam, se on se joku toinen, missä on se armeijakopteri, mikä tulee hakemaan. Se on hauskempi. Se on helpompi läpäistä. Jee. Kaikki kuoli. Melkein. Yksi selvisi. Tässä meni saman verran kuin se Last Standis, mikä oli, siinä oli vaan 2. Siinä oli 1 safe room välissä. Joo. Mut miten tää kesti yhtä paljon? Tässä oli 4. 4 niinku sain. Siinä oli jotain 3 safe roomia. Yli. Q2 jotain, en mä tiedä. Kuitenkin. Miten tässä meni yhtä paljon? Miten me ei tapettu yhtään tankkia? Joo. Common infected. No, siinä Mut kuoli ei ollut pari. yhtään noitaa tossa koko... Oli. Ei kun aika. Ei kun ei ollut. Ei ollut selkeästi. Mut 1445 zombia vuodelta. Let's go. Ai nyt olisi se 2 tonnia. Sitten on hauska.
Ja se oli tässä ja se on moro.